Sitten mietitään. Hienosti. Noi. Taas menette kattelee jo. Hienosti. Noi, hienosti. Joo. Tosi hyvä. Joo. Hieno. Joo. Tosi hienoa. Sitten vaan tänne. Hienosti. Vau. Hienosti. Vau. Joo. Tosi hieno. Eihän mulle täällä. Ei. Joo. Mari otti se varmaan sisään. Ei joku haetaan sitä. Aika paljon siellä oli kyllä ihan multainen piirto. Tosi hieno. Vau. Hieno. Oh. Yes,